Mä olen Sili Martikainen, olen lastenpsykologi ja työskentelen tällä hetkellä tutkijana empatiaa ja vuorovaikutustaitoja ja niihin liittyviä aivomekanismeja kartoittavassa tutkimusprojektissa. No, yksi hyödyllinen asia mun mielestä digitaalisissa ympäristöissä on just se mahdollisuus olla vuorovaikutuksessa sen oman fyysisen lähiympäristön ulkopuolella olevien ihmisten kanssa ja ehkä löytää sellaisia uusia sosiaalisia verkostoja, mitä välttämättä se lähiympäristö ei pysty tarjoamaan. Ja ehkä varsinkin, jos puhutaan ihmisistä, jotka jollain tavalla ei koe välttämättä liittyvänsä siihen niin kuin lähiympäristöön tai ehkä heillä on erilaisia kiinnostuksen kohteita. Kaikkeen tällaiseen on ihan eri tavalla nykyään mahdollista niin kuin saada työkaluja. Varsinkin jos puhutaan lapsista, niin kaikki yhteisesti koetut tunnetilat, esimerkiksi pelaaminen, leikkiminen, kaikki myönteiset yhdessä vietetyt hetket on tosi tärkeitä. Tarvitaan paljon vuorovaikutuskokemuksia, kokemuksia siitä, että toinen ihminen on olemassa yhdessä mun kanssa, jolloin me voidaan tehdä päätelmiä siitä, että ahaa, että tuolla toisella ihmisellä on ehkä samanlaisia ajatuksia ja tuntemuksia kuin mulla. Ja silloin pystytään myös alkaa ymmärtämään jotenkin sen oman ajattelun kautta myös toisen ajattelua. Jos vanhempana miettii, että pitääkö lapsen netin käyttöä rajoittaa, niin en ajattele, että on olemassa sellaista yhtä tiettyä sääntöä, mikä olisi pätisi kaikkien perheiden kohdalla. Eli tärkeää on miettiä, että mikä meidän perheessä on se sopiva määrä ja miten niitä sääntöjä sitten yhdessä mietitään ja antaa lapsille myös mahdollisuus osallistua niiden suunnitteluun. Ihan äärimmäisen tärkeää on olla kiinnostunut siitä, mitä lapsi tekee. Et jotenkin sellaista niin kuin monitorointia. Tärkeämpää on se, että lapsi kokee, että hän pystyy itse kertomaan niistä omista asioistaan ja kokee, että vanhempi on oikeasti kiinnostunut siitä hänen maailmastaan. Et silloin kun lapsella on sellainen tunne, että hän pystyy vapaasti kertomaan, niin silloin myös niistä vaikeimmista asioista on helpompi puhua vanhemman kanssa. Mä itse uskoisin, että nettiä ja siihen liittyviä sovelluksia voi ajatella sellaisena työkaluina, joiden on tarkoitus helpottaa meidän elämää ja ne on asioita, mitkä kehittyy koko ajan parempaan suuntaan. Samalla tavalla kuin ihan missä tahansa muussa elämässä, niin on tärkeää luoda sellaista keskusteluympäristöä, missä kaikkien on helppo olla ja kaikkien on mahdollista puhua omista tunteistaan.